Suomalaiset tykkää akuankasta. Amerikkalaiset tykkää mikistä. Sen tajus jo Padding itse sanoi, että akuankka on niin kuin hieno juttu ja mikki on semmoinen saatanan kyylä. Mikset nukusista pikkuinen, yö on pitkä hiljainen. Mikset nukusista pikkuinen, miksi pois? Nuori mies, jolla oli vahva kiinnostus musiikkiin ja myöskin suuri halu päästä esiintymään. En ole aivan varma, olisiko hän koskaan päässyt mukaan musiikkibisnekseen ilman hänen vanhan ystävänsä Emma Nummisen apua, joka tuotti levyjä vähän väljemmin perustein kuin vakiintuneet levytuottajat. Rauli aloitti rockilaulajana, mutta sitten hän osasi siirtää tämä ilmaisukeinot myöskin tähän suomalaiseen iskelmään. Ja hän esitti humppaa, Unto Monosta ja muuta suomalaista musiikkia, mutta käytti kuitenkin tällaisia rocklaulajan vivahteita siinä mukana. Ja laajakkaana laulajana hän loi niistä jotain uutta. Sen tosiaan muistaa, että Rauli kertoi mulle, että heillä kotona kuunneltiin. Heillä oli siellä Aimon levyjä, mutta sitten toisaalta Elvis Presley levyjä. Kyllä siis nämä vaikutteet on kuultava ihan hirveän selvästi Raulin musiikissa. Paddinghän oli paradoksi sillä tavalla, että hän oli erittäin ujo. Ujo ihminen, joka haluaa välttämättä esiintyä ja olla ja mieluummin rockstara. No se on aika rankka yhdistelmä, mutta senpä takia se olikin, hänestä tuli niin suosittu, koska hän muuttui niin kuin anti-rock-kukoksi. Kuitenkin näkyy aina, että vähän syrjään vetäytyvä ja kuitenkin välillä täysillä. Ja hän oli hiljainen, mukava mies ja semmoinen vähän erakon oloinen luonteeltaankin mun mielestä. Mikäs susta tulee isona? Kuollut pelkään. Semmoinen Paddingin tyyppinen hahmohan ei nykyään ehkä menisi läpi tuossa masinassa, kun lähdetään tekemään jostakin aloittelijasta tähteä. Niin olisi kyllä aika hirveätä ajatella, että Padding olisi joutunut semmoisen myllyn läpi, että kun se tupeerataan ja meikataan ja puvustetaan. Ja kaveri, joka peitteli jo 20-vuotiaana kaljuaan sille. Sillä oli niin kuin kalju ja sitten se samaan aikaan oli hirveästi finnejä. Se oli niin kuin tavallaan sillä rajapinnalla, jolla jokainen ihminen on siinä ennen kuin se on aikuinen. Ja sen takia mä muistan, kun Philipsin radiomankasta soitettiin Pasfin oranssilta kasetilta Paddingia ja istuttiin lakkautetun kyläkoulun rappusella. Finnejä pukkasi ihan perkeleesti ja amisviikset ja leuassa joku suortuva siinä, niin selattiin jotakin suosikkia ja sieltä tuijottaa semmoinen ihan meidän näköinen jätkä. Ja sitten se on kuitenkin, niin kuin sen ääni on jotakin aivan upeeta. Ikään kuin se ääni olisi ollut jotenkin vääränlaisessa kotelossa, että olisi tapahtunut joku pieni virhe. Ilta saapuu hiljaa huohtain. Valot syttyy taakse ikkunain. Ei jää yksinään muut kukaan pimeään. Valot pois yön varjot häivyttää. Aristeli tosi paljon muita ihmisiä, varsinkin tuntemattomia. Ja monta kertaa oltiin tilanteessa, että kun Rauli ei oikein saanut sanansa sanottua, just varmaan johtuen arkuudesta, niin sitten piti hakea vähän rohkaisua ja sitten sanoa niin kuin kaksi kertaa pahemmin kuin oli ehkä alun perin tarkoitus sanoa. Se loi sitten taas näitä konflikteja. Et miten on niin ristiriitainen henkilö, että miten joku, joka laulaa niin hyvin ja niin kuin jolla ne biisit on niin, kuin niin hyvin hallussa, joka laulaa ne tekstit äärimmäisen hienosti, niin miten se voi olla niin kuin sit ihmisenä sellainen kuin Badding oli, jotenkin sellainen kummallinen. Se laulaminen oli ainoa, missä se oli ihan selkeästi kotonaan.
Et silloin kun se laulo, niin se todennäköisesti, silloin oli varmaan hyvä olla, kun se laulo, koska muuten mä en juurikaan nähnyt, että silloin olisi ollut koskaan mitenkään hyvä olo. Et se oli niinku aina väärään aikaan väärässä paikassa, semmoinen fiilis siitä tuli. Vähän kaksijakoinen sillä tavalla, että en koskaan oikein tiennyt, minkälaisella tuulella herra sattuu olemaan. Että välillä yhteistyö sujuu hyvässä tämmöisessä yhteisymmärryksen hengessä, mutta välillä sitten tuli näpeillä aika pahastikin jostain sovitusjutuista, mitä mä olin sit sovittanut hänelle. Ja naisiin ei vain pieni poikainen luottaa, ne suuren ikävän pienen sydämeen tuottaa. Mut ikkunaa tuijottaa kai pienikin poika illoin saa, sieltä katsoo prinsessa unelman. Oh, Glendora, kuinka sua pallonkaan? Varsinaisesti musta tuntuu, että mä en tutustunut siihen ikinä sillä, koska Rauli piti tietyn etäisyyden palkollisiinsa, että se sanotaanko ei tultu läheisiksi ystäviksi koskaan, mutta siis tekemisissä oltiin paljonkin. Sinä sanoit meikälle maalle meidän landelle, mietin juttu onnistuu. Parret yhteen kiedottiin, hiekka tarttui varpaisiin, meren kiihkeään rytmiin kun vaivuttiin. Pientä huulta heitit kai, suoraan suusta suuhun vain, näistä aikuiset puhuu kuiskuttain. Oi, jos sulle voisin antaa kaikkein kauneimman, tämän maailmani pallon valtaavan, mutta enhän sitä tee, pieni hetki riittänee, kun sun vierelläsi näin ollassaan.